huomenta päivää. Tervetuloa Nelivarpaan ja Palvordin pariin. Mulla on vähän tässä off-kamerana tehnyt kaikenlaista. Mulla on aseita, mulla on jousikin ja mulla on ammuksia. Jee! Itse asiassa mitäköhän mä olin tekemässä? Niin, ettei lisää kavereita meille, palleja. Mä tarvin teikäläisiä lisää, maksimi, kiitos. Mä en mitään heittele näitä koko ajan vahingossa. No niin, sieltä tulee joku tekemään hommat. Ai niin, tuo on se, mikä mulla on ulkona. Mutta autetaanpas tänään. Hyvä videoaloitus, ruvetaan heti tekemään palloja. Mutta kohta kiihtyy vauhti, kun tuo tulee kaveriksi. Jee! Mitä? Me lähdetään seikkailemaan. Tällä ihan perusseikkailu. Mä en uskoa puhelinta aukoa, ihmiset kiusaa mua siellä. Noin. Hei! Mä haluan lähteä sinne, missä me aloitettiin hommat. Mä tein vaatteet teille. Alko vituttaa juosta puolinakuna. Mulla on pari raidia tullut mun paikkaan. Hetkinen, olihan se E. Joo, tämä oli yksi raidissa mukana ollut tyyppi. Mä sain sen kiinni. Se on ihan hyvä taistelija, mutta... Uskoko tai äläkä, tämä tulityyppi on vielä parempi tällä hetkellä, koska tuo on leveillä. Kattivat on hyviä, jos sä haluat kerätä... Aha, mä oon hungry. Taas. Niin oot sinäkin. Noni. Noin, eiköhän me näillä pärjätä. Meillä on 29 pallukkaa. Mä haluan lähteä tutkimaan paikan, mistä me aloitettiin. Koska... Yhä useammat pelit piilottaa aloituspaikalle jotakin. Mä tiedän, mä mennään juosten tänne, että me voidaan katsella mitä... Sesti! Siellä on sesti! No fell damage. Sori. Aina kun mä näin jonkun sestin, niin mun pakko avata ne. Kultaa, nuolia ja pieni sielu. Okei, tää peli vaatii todellakin. Pitää siihen oikeasti kunnolla joku kerta lukea se ohjepätkä. Mä haluan katsoa, mitä tältä löytyy. Mä en halua lisää lampaita, mä saan hyvin villaa jo tällä hetkellä. Mä haluan tuon 30 kaveria, mutta kun mä haluan mahdollisimman paljon erilaisia, koska... Mä en halua miljoonaa kanaa ja tällaisia. Kun mä en ainakaan vielä keksy, miten niitä vapautetaan. Sillain. Muistakaa, että tämä on vielä beta-peli, tai siis ennakkojulkaisu tai jotain. Niin joo, tästä tuliketusta pitää näyttää jotain. Okei. Okay. Tuupa tänne. Tuli kettu. Hei. Tuupa tänne. Mihin sä oot menossa? Oho. Grafiittaglitsejä. Mä tykkään kyllä, kun mä valitsin tän. Täällä on... Munaa! Okei. Okay. Onko mä täällä jotain muuta? Nope. Enää muuta. Tuolla ei päällä näy mitään. Tuolla ei näy mitään uusia kavereita meille. Päällä. Kaveri. Kyllä. Kavereita. Me tarvitaan niitä lisää. Mä haluan etsiä uusia kaikki. Niin joo. Meillä on tämä. Me voidaan nyt liittää. Aha. Stamina vai? Ai niin joo. Tämä. Mulla on lieki heitin. Kattokaa. Ultrasepö lieki heitin. Sori. Koska... Mä en ikinä huomannut katsoa tänne taaksepäin, että mitä täällä on. Mulla vaan tuli mieleen, että täällä on portaat. Tai mä huomasin ne silloin, mutta mä en ajatellut, että mä voin mennä tänne päin ensimmäisenä. Mä ajattelin, että siellä on joku jyrkänne tai joku. Mä huomasin, että sulla on tilaa takana, mutta mä en huomannut mitä siellä on. Mä haluan tutkia tämän paikan. Otetaan seiväs käyttöön. Tai... Ois pitänyt heti tutkia tää paikka. Täällä on mitään hyödyllistä kampetta. Ois ollut. Oisko me pystytty tänne tekemään base? Aha, joku ottaa tauvo. Mikä sä olet? Pikappi. Journali. Okei. Hei, miksi mulla täällä huutaa teknologiapisteitä? Mä oon avannut näitä. Niin on meillä uutta teknologiaa, mitä meillä on vielä saatu auki. Okei. Täällä on joku, mistä päästään alas. No kaverit näyttää näyttävän näitä reittejäkin jopa mulle. Sillain...
Mä haluun sut pois, sä alat vähän ärsyttää jo. Olis kiva tietää tarina tän niinku paikan taustalla. Sielläkin on munaa, lamballeja. Miksi musta tuntuu, että me mentiin ihan väärään suuntaan, kun me lähettiin sit? Mutta täällä on aika huonosti resursseja, kun katsellaan tätä paikkaa. Mutta tää paikka vaikuttaa aika mieleen. Okei, stamina on ehdottomasti ongelma. Täytyy sanoa, lamballeja. En halua lisää teitä ikävä kyllä, mutta mä haluan ton munaa hakea tuolta. Sielläkin on munaa, mutta eri munaa. Munaa löytyy niinkö joka paikasta. Mä haluan kiivetä tän valtaisen vuoren päälle, että me nähdään minkälainen alue tämä on. Okei, me voitais tappaa noita kyllä, mutta tää on hyvää ruokaa meille. Ruokka kuluu tosi nopeasti, mutta pitää kyllä katsoa asetuksista se ruoan kulutus, että onko mulla väärinpäin se kulutus. Että se kuluu enemmän kuin... Kissoja löytyy. Mä haluan tietää mitä täällä on. Se on syy miksi me mennään tänne. Käytetään vähän meidän staminaa. Koska meillä on mitään mahdollista vielä pärjätä bosselle tai mit... Tää on se ranta, missä me siinä videolla rantauduttiin. Tulee kuin luola. Sillä on varmasti joku megabossi. Aivan kiljuu, sori. Tää keihäs on tehokas. Noniin. Mä vaan haluun nämä materiaalit. Itseasiassa... Tänne me rantauduttiin silloin. Okei. Tää olisi ollut kyllä niin täydellinen aloituspaikka loppujen lopuksi, kun olisi tänne älynyt tulla. Kive. Oispa älynyt tulla tänne, täytyy sanoa. Vitsi, kun ei älynyt. Olisiko tulla jotain kivaa? Tää jotenkin on semmonen... Okei, tää on sun melkein täydellinen, mutta tälle puuta. Mä en löytänyt... Olli vielä löytänyt kaveri, joka harvastaa puuta automaattisesti. Muuta kuin, että noin kissat kerää sitä, niin jos ne näkee maassa sitä tai joku näkee, että tulee sinne, niin... Täälläkin on munaa. Miksi musta tuntuu, että tänne kannatti tulla, kun näistä saa sitten jossakin level-up-paikassa jotain uutta. Näistä F-seistä, sen mä tiedän. Mitä nämä on? Mä haluun tietää. Hetkinen. Mä voin kiivetä suoraan ylöspäin. Miksi me kierretään? Se olisi elävä, mutta nyt jaksaa nähdä. Okei. Mä haluun kiivetä tonne mitään vuoren päälle, koska tuo näyttää sellaiselta, että siellä on jotain. Katti vaan! Niin juoksee jotain karkuu selvästi. Koska joko ne on grafiikkaglitsejä tai sitten tulee jotain lippuja, koska tuo torni on hieman epäilyttävä. Mulla on liian monta sarjaa tällä hetkellä tulilla, mutta minkä se voi, ettei lukastaa pelejä, jotka kiinnostaa. Tässä muuten vaikuttaa stamina tässäkin. Tää kaveri on täällä, tää bossi. Siksi ne pakeni. Mun pitää saada staminaa ehdottomasti lisää. Okei. Mulla ei oo mitään mahikseen sua vasta, mä tiedän sen. Se on 38 leveliä, meikä on niinkö tyyli joku 10? Ja nää bossit on semmosia, mitä täällä pitäisi voittaa. No vähän semmonen olet. Kiva. Tää on onneksi tehty tällä, että täällä on tämmösiä tasanteita, mihin tää pääsee lepäämään. Miksi mulla on tunne, että tästä ei kiivetä ylös? Mut mulla on no droppi, niin... Okei, yritetään tää kaveri kanssa. Tää varmaan tyyli...
Oh, se pesee mulla kirmesti lattiat tää tyyppi. Mä en tee mitään damakea sille! Okei. Okay. Respawn. Mulla ei oo kumiskaan, kun mulla on iisimmillä, niin... Ja mä en tiedä, mitä... Mä en muuten tiedä, mitä noille mun kaverille tapahtuu. Mä voisin spawnata tonne, tai sitten mä voisin spawnata tänne Lato the Begginsille. Okei. Okay. Okei. Okay. Mä haluan tietää, miten me päästäis tonne ylös, koska... Mulla on pari ideaa. Täällä on pari tällaista paikkaa, mistä me voidaan ehkä kiivetä. Ehkä. Mä nyt vasta huomasin, että kaikki vie staminaa. Mä ois pitänyt tunkea vaan kaikki nuo pointsit staminaa. Ja, Hyppinenkin vie näköjään staminaa. Koska tää vaikuttaa ainoalta reitiltä tonne ylös. Tää vaatii aika paljon odottelua, että tuommoista stamina regeneroituu. Onneksi mä muutin sen asetuksia. Okei, nyt odotellaan, että stamina varmasti täys ihan oikeesti. Tuolla näkyy mun base ja kaveritkin. Tässä on aika hyvä piirtoetäisyys tässä pelissä. Monesti tämän tyylisessä pelissä se päättyy siihen, kun... Niin kuin muutaman metrin päähän. Okei, tää vaatii vähän tällaista suunnittelua tämä. Mut... Taas se ei ole mahdoton homma tonne päästä. Tää pikkusen niinku suunnitella ja ottaa aikaa tämän kanssa, tämän kiipeämisen kanssa. Eikä tässä muuta oo. Jesus, mun puhelin on ollut tänään taas aktiivinen. Okei. Okay. Tää on se torni, mikä me nähtiin tuolta. Onko täällä portaat? Onko täällä jotain? Wood. Vai onko tää edes se torni? Palladiumia. Mulla on tunne, että tuolla päällä on jotain. Ja mun stamina ei tule riittämään sinne. Kun... Aha. Tää tulee sattumaan. Onko tuolla enemmän tommosia ikkunoita? Päästäisikö me niistä niinku sisään aina välillä lepäämään? Onko täällä joku reikä? Okei, ei ole reikiä. Kokeillaanpa mennä ikkunasta. Päästäisikö me ikkunoista aina sisälle? Pikku lepottamaan. No. Hei. Nyt se jää tälle tasanteelle kumminkin lepäämään. Okei. Ja nyt jää tällekin. Se pitää mennä näistä ikkunoin kohdalta näköjään. Musta tuntuu, että me löydettiin jotakin, mitä ei olisi pitänyt löytää. Please, riitä stamina. Niin lähellä, mutta niin kaukana. Hei, mutta mennäänpä nyt kattoon tonne Return to Title. Mennään kattoon nuo asetukset kumminkin. Mulla on tunne, että tuolla mulla on asetuksissa jotain häikkää. Mä haluun nimetä mun hahmon. Change word settings, custom settings. Mä pistin päivän pidemmäksi ja yön lyhyemmäksi. Expo-reitti on vitosella, palkapture-reitti kaksinkertainen. Daytime. Player hunger depletioni. Pistetäänpä tuon... Reduction-reitti. Nostetaanpa sitä isommaksi. Reduction-reitti. Reduktion. Mun pitää googlata, mitä reduktioni tarkoittaa. Mut tuli täydellinen oikosluku sen kanssa. Reduktion suomeksi. Vähentyminen. Oh!
Se itse asiassa, mitä korkeampi tuo on, sitä enemmän se kuluttaa sitä. Upsista! Noniin, ok. Noniin, tämän pitäisi nyt helpata vähän asiaa, mikä oli nostanut sen taivaaseen. Ja ihmekkäänkö meikäläisellä stamina loppuu aina kesken taisteluja ja mä kuolen. Voisi joskus ihan oikeasti välillä käännyt, jos sanooko jotakin sanaa tien, niin kun liian myöhäistä. Katsotaan, miten tämä nyt vaikuttaa asiaan. Noniin. Noniin, nyt näyttää paremmalta. Nytten. Tää olisi selvitty yhdelläkin tänne ylös näköjään, mutta... Nää mun äänet tällä hahmolla. Mi laiki. Mä tein hyvän valinnan, kun valitsin tämmöset... Oi, ihanaa äänet. Mamma. Kyllä se menee siltikin tiukalle. Miksi minä odotin jotain suurempaa? No, mitenpä odotin? Pystytäisikö me nyt meidän liitimellä menemään tonne? Itseasiassa... Tää saari on... Taitaa olla suuli... Mouli! Oh my god! Kylläkö meillä mappi on? Tää on massiivinen jo tämä saari! Siis kuinka monta saarta täällä on? Miks musta tuntuu, että tuolla piilotelualueella on lisää näitä? Ihi, noni. No, niin on, mä teen karsina, että mä saan villaa ja... Winsby pills! This is not funny! Ai, kattivaid red berries, no niin. Sitäpä tuli mieleen, että vois syödäkin jotain. Raakaa lihaa vaan, tosi miehet syövät lihan raakana. Jossas mä varmaan... Laitan ne tuonne kypsymäänkö päästä. Minun työläiseni orjani saavat tehdä siellä hommia. You gonna be my lunch. Jöpöjä pinkkejä kissoja. Give me your... Tää on tämmönen tutkimusepisodi nytten. Haluan tietää mitä... Meinasin sanoa, että mä haluan tietää mitä pokemoneja täällä, mutta hei, näähän palleja. Pallivahaa! Jos täällä tulee palvaks joku niminen, joku tällainen vasta, niin mä oon kyllä sillä... Niin ton, mä sain crazingin kiinni. Siis näitä on aivan liikaa. Siis ihan aikuisten oikeesti transportin. Noniin, sinne vaan. Palladium fragmenttikin. Mä vaan tungen kaikki yleiset näihin lähimpään seistiin, minkä mä löydän. Perrit mä tän pidän matkassa. Mä nimittäin laitan safkaa tulolle tonne. Saavat nämä... Mulla on... siellä onkin jo. Okei, mä en voi laittaa lisää, mutta nyt mulla on ruokaa sinne. Niin joo. Täällä mä tein tämän. Mutta mä en tiedä, mihin mä laittoin tän. Miten mä voin hiilata kiitemsit? Partners holding fox parks. Activate the partner skill to hold fox. Ai niin joo, tämä antaa vaan sen kyvyn, että mä voin ottaa sen syliin. Tää on niinku huutaa, että mulla on täällä jotakin uusia. Kyllä mä en tiedä, että mulla on nämä täällä. Onko täällä jotain muutakin semmoista? Itchin technology. Structure. Statue of power. Make offering to encounter pulse. Tän mun pitää varmaan avata. Tarvitaankohan me tähän jotakin bossinvoittoja tai jotain? Mega Spear, ingotteja. Hetkinen, meillähän tuli muuten uusia noita avattavaksi tonne. High quality workbench, me tarvitaan ingotteja. Miten me saa tehdään ingotteja? Tehdäänkö me niitä primitive workbenchillä? Ingotti. Tämä me tehdäänpä start productioni. Tämä piti olla yhtäkkiä meikäläisen suunnin. Missä me tehdään ingotteja? Sen mä haluan tietää. Storage. Olisikohan meillä enemmän niinku isompia storagea? Structure. Lightning. Foundationit. Defense. Furniture. Productioni. Miksi musta on tunne, että multa puuttuu tästä jotain? Tai mä ihan oikeesti missaan jotain, koska...
Repair. Repair. Onko? Tuota nyt ei tarvi reparata. What the heck you doing? Okei. Inkubkaiti ek... Okei, mitä me saadaan tältä? Ribboni was born. Okei, mä haluun lisää munaa sinne. Seems just a little cold. Pystytäänkö me ennenkin tämän avulla tekemään tästä lämpimämpi? Sieltä on niinku tulossa kolme kaveria ja siinä vaiheessa kun ne ehtii paikalle, mä oon jo varmaan tehnyt. Beatboxi, olkaapa hyvää. Mä laitan munatkin sinne ihan syksy. Okei! Nyt mä aloin ymmärtää, miten tää homma toimii. Akkuure. Mutta miten me saadaan ingotteja? Sen mä haluun tietää. Pitääkö me craftaa ne tulee äärellä? Nope. Tuolta auki. Teknologi. Onko meillä täällä joku semmonen, mitä mä oon missannut? Onko noin itemi? Unlocked after certain parts unlocked. Okei. Bear trap. Primitive burmassa. Meidän pitää saada level upi. Mä saan uusia kavereita. Okei, nyt mä haluan katsoa mitä erikoiskykyjä näillä on. Tää on puunkeräjä. Mä voin vaihtaa yhden mun kätterin tuohon. 13, sä oot levelillä 13. Te ootte ihan hyviä. Mitä sun erikoiskyky on? Nyt mulla on automaattinen puunkikkeru. Laitetaan sut yhteen tollasen. Kiitos. Mä haluan pitää yhden kättivän matkassa. Miten mä hiilaan sut? Laitanko mä sut tänne? Okei, siinä menee 9 minuuttia, kun se tuolla hiilautuu. Okei. Mulla on viimekin joku, joka kerää mulle puuta. Mua ei tarvitse enää kaataa. No, kyllä mä haluun kaataa. Mä kyllä haluun etsiä paremman beissipaikan kuin tämä. Mulla on täällä oreja. Mutta mä tarvitsen yhden, niin mä... Sainko mä muuten just sen level upin? Sitä mä rupesin miettimään. Sain. Mä haluun mun kantovoimaa lisätä. Mä sain sen level upin. Nyt me etitään kyllä se uuni täältä. Tundrautvitti. Primitive furnace, yes. Mutta onks vielä from Lethal Herdinuris? Ok. Pier trappi. Mulla se tos... Ok. Täällä on jotain taas uusia aukes. Cooler boxi. Asing ice ball to help to... Trangdomi sevet light pengolutte. Okei, nyt me saatiin se uuni. Me tarvitaan kiveä, yllätys. Se on ainainen pula kivi mulla, vaikka... Okei. Mitä tämän erikoiskyky? Transportti, se on... Ui, että ne on jöpö! Sori. Nyt mä tarvin tämän mun pikin. Tarvitaan 50 kiveä. Tää on vähän tämmönen erikoisempi episode. Lalla. Tää on ihana, kun stamina ei mene niinkä sekunnissa loppuun nyt, kun se on säädetty puolelle normaalista. Te voitte ehdottaa kyllä kommentteihin. Nyt on eka jakso tällä hetkellä ulkona ja mä julkaisin sen ensi esityksenä. Ajattelin, että hei, mullahan tulee paljon siltä porukkaa, niin paikan päälle. Jutut. Noni. Tää mun bajessi on kyllä... Kato, kaveri tapuun! Siinä ei mene kauan, kun saa kaverivoimaa. Kaverivoimaa! Tää on kyllä... Tää on niinku ylisöpö tää mun porukka. Select reseptii. Iron ore. Max. Start production. Kindling. Mä lähden nyt tekemään
tuolle oreille kyllä kaivulta. Me tarvitaan sitä ehdottomasti. Mä oon aivan varma, että sitä tarvitaan. Kohta huutaa. Sillä inventorissa liikaa tavara! Eikö hetkinen. Kättivä. Tämä mun pitäisi muistaakseni mainata myös kaverina. Muistaakseni. Pitäisi mainata kaverina. Ja no. Tää on hyvin mielenkiintoista varmaan tällainen pelailu katto, mutta hei, tää peli on mullekin täysin uusi. Mä on pikkusen tutkin peliä. Oliko tuo vaikka tuo kiveä mainaa toi kattiva? Vai pitikö sillä antaa joku käsky? En tiedä. Tää on semmonen peli, mikä mun kiinnostaa ihan oikeesti aika paljonkin. Koska mä oon aina ollut niinkä... Mä muistan, kun Pokemonit tuli. Ja mulla oli kaverilla sitten Pokemon Blue. Sitten se tuli, saatiin emulaattorilla. Tota käsi se PClle. Voi jessus, mä grindasin sitä. Recurial Killing. Mä just älysin, että mulla ei ole sitä polttoainetta, mitä olisi pitänyt eka tehdä. I'm feeling a little bit stupid. Tarvitaan toinen uuni, eli 50 kiveä. Mutta hei, meillä on munaa täällä, valmiina. Meillä on munaa tarjolla. Tarvitaan toinen uuni, missä me tehdään sitä polttoainetta. Tirehol. Okei. Nyt mä haluan tietää, mitä Tirehollin erikoisteknologia. No, on täällä vielä jotain teknologiaa uutta. Mitä tää huutaa? Smallfeedin paltekki. Mä oon kohdannut niitä Tirehollin. Ne olivat siinä hyökkäyspartissa. Possible to cutteringi. Tää on neutraali. Capture bonus. Okei. Pistämme sen vähän lihaakin. Mutta me tarvitaan lisää kiveä. Tuolla on tyypit kyllä hommissa. Mutta avustetaan vähän niitä. Hirveä tuo pikkimatka, keruumatka. Me tehdään toinen tollainen uuni. Tässä jaksossa vielä. Voi tulla vähän ylipituutta jaksolla, mutta mä koitan tässä nyt useamman telenä ohotella näitä. Mulla on nyt kaksilla ajastettuna. Mulla olisi muutakin julkaistavaa. Mutta... Tää on tällaista välillä tää videopelimaailma. Mulla on sillä valmiina upaattuna jonkun verran kampetta. Niin se nyt... Andadele. Mä tarvin kiveä puut. Flame organeita. Me pitää nakata kiviä sinne. Paitsi, mä en ollut alueen sisällä. Vaikuttakohan tämä sitten, mitä mulla on täällä niinku. Näköjään. Mä haluun tänkin tähän lähelle. Tää on siis ihan... Katsokaa! My army! Te olisitte kyllä voinut... Kaverit ihan maan hoitaa sitä kivehakkuuta. Sarkuali. Max. Start production. Kindling. What is the kindling? Sitä mä mietin. What is the kindling? Minkä mä tyyliin laittaa sut tänne? Ilmestyykö se jostain tästä? Eikö se makaan tossa nyt? Feed. Okei. Okay. Otetaan sut sinne. Otetaan sut takas siihen. No. Lähetäpä etsimään, jos löytäis vielä tähän jaksoon yksi tämmönen kettu lisää. Koska... Niitä on aina välillä näkynyt täällä. Välillä. Mä painotan sanaa välillä. Mä oon kyllä nähnyt täällä sellaisia tyyppejä, mitkä hirvittää jutte. You gonna down. You gonna go down. Mä haluun sut mukaan. Can be written move last faster than most mounts. Okei! Okay. Mä en tiennytkään, että noilla voi... Tuolla on noita...
Sä muuten tuu takaisin, koska sä kumminkin tapaat meikäläisen ne tyypit. Koska mulle tuli mieleen, onko näistä hyötyä? Sillä, että tekeekö nämä sitä tulihommaa? Mulla on jousikin. Okei. Okay. Tää on... Kiva, kun oot ottanut Medieval Dynasty jo... Oh, tapoinko mä sen? En! Siin Medieval Dynasty jousen, nyt sä oot sillä... miten tää toimii? Ihanakö tää stamina jo 10 sekunnissa loppu? Tää on semmonen tosi... Mä oon tykästynyt tähän peliin. No, mä oon käynyt tossakin Fast Travel Pointilla. Killing. Missä me tehdään killingiä? Miten me tehdään sitä? Nää Fast Travelit. Nää on niinkö... Perfect. Onko mä nyt niinkö... Mä katon tyyliin. Aha. Tuut niinkö tänne. Ja sä hoidat tulikettu hommias. Mä haluun sut sinne. Mä haluun sut tänne. Voinko me tehdä sitten satula? Tuli mieleen, voinko me tehdä satula? No, kiitos. Niinkö... Mä en tykkää, kun sä oot sinne. Ei, me ei voi vielä tehdä satulaa tolle. Ainakaan, pitääkö meidän löytää se tuolta... Tää on siis mennyt ihan suunnitelmatuusiksi. Mikä uusi palli mulla on täällä? Täällä on joku uuden tyyppi. Mä oon nähty joku uusi tyyppi jossain. Niin tämäkin on uusi. Cutter Handwork Transporting. Tämä on Lumbering. Tämä on Kindling. Kyllä! Noi toimivat sulattomoina nuo nämä. Oh! Meillä on useampi niitä. Me ei tarvita nyt rakentajia kovin paljon. Niin teitä tulee nyt useampi sinne. Ei, siis sä voit mennä takas tänne. Sori. 13, 7, 7. Sä tuut takas ihan just mun porukkaan. No, kiitos. Sä saat hiilautua hiljakseen. Noi tyypit hoitaa tota liekitystä. Vähän ihana... Tietää. Sä tarvit kaikkia näitä, mitä sä... I don't like you here! Tuo on bossi. Tuo on yksi semmonen asia, mikä meidän pitää päihittää jossain välissä, mutta... Sillä on vähän turhan paljon leveliä mun makuun! Hei, mitä täällä on? Mennä muuten... Katsellu ikinä näitä vesistöjä kunnolla. Mutta hei, meillä on videolla nyt ihan tarpeeksi pituutta. Mä koitan pitää nää puolessa tunnissa. Me nähdään seuraavassa osassa. Sitten me lähdetään tonne toiseen suuntaan tutkimaan. Ehdottomasti. Tota noin niin. Ja... Tällaista. Mä pidän vaan pikku tauon tässä. Pitää käydä vessassa. Ihan oikeesti katsoa tuo miljoona viestiä tuolta puhelimesta. Että me nähdään seuraavassa osassa. Muistakahan painaa tykkästä, tilata ja heittäkähän kommenttia ehdottomasti. Ja jos te haluatte tukea kanavan toimintaa, teillä on siekin mahdollisuus. Pystyisikin, että tulipa mieleen. Voinko mä itse käyttää tätä niinkö tällä? Rupet sä tekemään hommia niinkö tässä? Kyllä. Mutta hei! Seuraavan osan parissa jatkamme tästä. Se on nyt 4. Moikka moi!